Lapion talon Agricola puolestaan ylläpitäjä. Tuli vaan tuossa mieleen just mitä sanoit tästä, että kummit jäi pois. Tämä on tyypillinen esimerkki siitä, että kun aletaan tekemään tämmöisiä, että just sitä tarvitaan, niin sitä tietoa, mitä ei tulekaan. Jos te ette aina vähän sitä, jos mitä ei tarvitse. Mutta just, että sitä olisi kauhean huolestunut, niin ylipäätään sitten organisaatioiden aineisto. Kyllä se vaan, että tässä on vasta niin kuin noin 10 vuotta tavallaan. Siis se on niin aika vähän. Ja kyllä se varmasti vähitellen sitten niin kuin vuosien saatossa tulee niin kuin kasvamaan ja kokeilemaan. Mutta entä sitten just nämä aineistot, ne mitä me ei nyt katsota niin kuin järkeviksi. Vaikka sähköpostit, blogit, just se semmoinen niin kuin hämärä aineisto. Niin mä ajattelin, mistä tämmöisestä, että perustaa tämmöinen niin kuin digitaalinen komposti, joka tuotaisi tämän hengenviljelyn lannoittamiseksi. Keräisi vaan niin kuin siis, sinne sä voit jättää vaikka kaikki sun sähköpostiviestissä. Mä en seuraa niistä, että sä enää niin miettii sitäkään kun niin suoraan tekee. Eikä se voi olla pitkäaikaisia, että se on hoidettu. Se on ratkaistu sillä, ettei ole. Voi täältä monessakin yhteydessä on muuta, että tutkijoja on mitä ihmeellisempiä aineista. Mutta tietenkin se ei mistään sitä semmoista rahaa ei löydy, että se voitaisiin jotenkin rakenteistaa, että se on jotenkin. Mutta voisi tarkoittaa, että se digitaalinen komposto olisi paikka, jonne voisi dumpata tavaraa ja sitten tehdä niin paljon sinne metatietoa, kuin vaan viittiin tehdä. Tässähän on ollut keskustelua just näistä tutkijoiden, yksittäisten tutkijoiden aineistoissa, että kerätään just tämän tavalla. Ei tarkoita tunkiota, vaan tämmöinen kultainen malli. Joo, mä olen varmaan edustamassa nuoria ja sitten siellä on paljon useammalla myös edustamassa. Et mä työskentelen Keski-Uudenmaan museokonsortioon, johon kuuluu 4 pientä museota. Nurmijärven museo, Keravan museo, Hyvinkään kaupunkimuseo, Mätsään museo, tämmöisessä vuoden kestävässä digitaaliprojektissa. Ja tässä keskustelussa on tullut hirveästi mun mielestä esille, vaan lähinnä semmoinen ehkä tämmöinen tavallaan näiden muistiorganisaatioiden ja sitten tutkijoiden välinen tämmöinen asiakkuusnäkökulma ehkä enemmänkin. Mutta tavallaan mun mielestä pitäisi rakentaa semmoista vastavuoroisuutta. Että mitä mä oon itse huomannut siinä aineistossa, mitä mä päivittäin digitoin, niin kontekstitiedot voi olla hyvinkin puutteellisia niistä objekteista, joita mä siellä päivittäin käsittelen. Mutta käytännössä mun kuitenkin pitää tehdä sitä massaa sinne tietokantaan. Ja ne tiedot voi olla tosi puutteellisia, mitä siellä sitten tulee olemaan. Et meillä ei vielä ole itse asiassa julkista tietokantaa, se on tarkoitus julkistaa nyt tässä loppukeväästä tai alkukesästä. Että siitä tulee sitten ilmeisesti sitten museopostissa Agricola sinne, siitä tulee siitä lisää. Mutta tosiaan se idea on ehkä enemmänkin siinä, että tutkijoidenkin ja muistiorganisaatioiden välillä pitäisi saada sellaista vastavuoroisuutta entistä enemmän. Että tavallaan niin tämmöistä, niin miten nyt sanoisi, kun joku objekti on saatettu, olkoon sen kuva tai esine tai ihan mikä tahansa nettiin niin kuin, tutkijoiden käytettäväksi, niin sitä tavallaan sitä tulisikin sitä tavallaan, että kummatkin osallistuisi sekä niin museotyöntekijät että niin kuin, tavallaan nämä tutkijat. Ja sitä tulisi vastavuoroisesti sitä tavallaan sitä kontekstitietoa ja jaettaisi sitä, koska informaatiota on hirveästi. Niin kuin nytkin kun mä päivittäin, niin itse mulla on nyt lähinnä niin kuin kuva-aineistoa kuitenkin. Että niihin kuviinkin liittyvää sitä informaatiota on sitä hajallaan, on kaiken näköisissä, tehty kaiken näköisiä muistitiedon keruuta ja ties mitä pitäjän julkaisuja ja niin edespäin. Joissa on sitten käytetty niitä kuvia, niissä saattaa olla sitten sitä dataa niistä. Tai jollain yksittäisellä tutkijoilla voi olla kotiarkistoissaan tietoa jostain kuvista vaikka, että keitä ne esittää, mihin tilanteessa se liittyy, niin edespäin. Sitten tavallaan se idea olisi ehkä siinä, että mun mielestä että tietokantojen pitäisi olla sinänsä jo semmoisia, että mahdollisimman hyvin niin kuin, tarjoaisi semmoisen vastavuoroisen vaikutussuhteen sekä niin kuin ihan tämmöisen tutkijoiden museotyöntekijöiden, mutta miksei ihan tavallisten ihmisten ja sitten museotyöntekijöiden välillä, koska kuitenkin se liittyy tavallaan siihen paikalliseen identiteetin niin kuin tämmöiseen rakentamiseen ja myös semmoiseen niin kuin tietysti mielessä, miten museotkin mun mielestä entistä enemmän kehittyy se, että ne on ensinnäkin niin kuin informaatioresursseja kansalaisille. Sitä niiden tulisi olla, ja sitten se pitäisi olla vastavuorosta sen toiminnan, että eikä tavallaan museotyöntekijät ja ylipäätään muistiorganisaatioiden työntekijöiden pitäisi ehkä sitten vähän laskeutua vähän alaspäin ja kuunnella sitten myös näitä eri tahoja, joilla on sitten sitä informaatiota. Ja sitten tavallaan sitä kautta pystyttäisiin niinku ehkä siis saamaan sitä informaatiota mahdollisimman hyvin niinku yhteen paikkaan, jossa se niinku myös rikastaisi tutkimusta ja veisi asioita eteenpäin. Se on ehkä tämmöinen mun näkökulma.
lyhyt kommentti. Erittäin hyvä, ja jos sali valistunut nuoren näkökulma tähän meidän digitaaliseen maailmaan. Ja se, me tarkoitamme sitä, että tässä on, että me ollaan keskustelut hyvin paljon akateemisten tutkijoiden, ja tosiaankin, että meillä on erilaisia niin kuin kohderyhmiä. Sukututkija on yksi, mutta sä nostit esiin erittäin tärkeä kohderyhmä, niin kuin paikallisuus tai paikallisen tason, niin kuin, joka on niin, kuin, niin voimakkaasti tämmöiseen identiteettiin liittyviä asioita, missä niin kuin käytetään tätä aineistoa, ymmärtää sitä omaa ympäristöä ja niin poispäin. Ja se on niin kuin todella vaarassa hävitä tässä digitaalisessa maailmassa. Mutta tämä on se yksi mahdollisuus lisätä tätä vuorovaikutusta. Se on. Ja sitten tavallaan siihen liittyen myös se, että museoiden, mikä mä huomannut nyt, kun mä ihan tämän työni kautta on tutustunut muiden museoiden, miten paljon ne julkistaa sitä niiden sisäisestä toiminnastaan ihan netissä siitä, mitä ne tekee. Että onko niillä kokoelmapolitiikat, digitaalipolitiikat netissä. Isoilla laitoksilla on, pienillä ei ole välttämättä yhtään mitään. Eli käytännössä ei siinäkään mielessä ole kauhean avointa. Ja et melkein pitäisi niinku tavallaan sitäkin senkin suhteen niinku rakentaa sitä tavallaan sitä tämmöistä niinku, just niinku paikallisen identiteetin rakentumisen suhteen ja myös tämmöisen niinku ihan kansalaisen näkökulmasta, niin kun sitä informaatiota on olemassa, niin sitä, se tavallaan se pitäisi saattaa mahdollisimman niinku hyvin kansalaisten saataviksi myös siinä mielessä, että muistiorganisaatio joutuisi myös, että ei pelkästään, ehkä just kun tässä oli puhetta siitä, että on sellaisia aineistoja, joita ei voida digitoida tai joihin ei ole aikaa ja niin edespäin, että kuitenkaan kaikkea ei riitä tehdä, niin myös informoida siitä, että nämä on digitoitu, nämä aineistot, ja tällaista meillä vielä olisi, jos saisi jonkinlaiset kuvaukset edes siitä aineistosta, mitä on. Ja sit siitä sitten tavallaan niin syntyisi sit ehkä sit sitä myös sitä keskustelua, että ahaa, että tuolla onkin tällaista aineistoa, että sitä ei digitoitu, ja miksei sitä on digitoitu, ja pitäisikö tälle tehdä jotain ja niin edespäin. Joo, mä tuossa äsken vähän niin kuin halvensin tai sanoin, että tämähän on niin kuin keskeistä, tämä, kun meillä on niin kuvallinen tämä kulttuuri, niin sitten, että ollaan keskitetty näihin kuvien digitointiin. Täytyy kyllä perua puheet, että se on niin, kuin niin iso alue, että kyllä siitä niin kuin on erittäin paljon tekemättäkin. Ja sähän puhut nyt historiallisista valokuvista, siis vanhoista. Joo. Ja siinä on vielä sekin puoli, että kun on tässä muutaman kirjankin elämänsä aikana tehnyt, niin aina huomaa siinä vaiheessa, kun siihen kirjaan pitää saada kuvitus, niin jollain musiikkialallakin niin aina pyörii samat kuvat siellä. Ja hirveän hankala, että kauhean niin kuin riemu, jos löytää jonkun semmoisen kuvan, jota kukaan ei ole vielä käyttänyt. Ja tämä on niin kuin ihan älyttömän paljon, sille on käyttöön niille kuville, mistä tahansa alueelta. Mutta että siinä on sitten... Mä en tiedä, mikä se vaan on, että se on ilmeisesti niin laaja, niin vaikea ja niin laaja niin kuin työtehtävä, että se on kanssa tämä runsauden pula. Plus sitten, että nyt sitten seuraava vaihe on se, että me eletään nyt tämän digitaalisen ajan keskellä. Jokainen tietää omassa perheessään, että kuinka paljon räpsitään, ja jos ei muulla oteta, niin tuolla kännykällä kuvia, ja niitä kuvia ihan älyttömästi. No ne on valmiiksi digitoitu kyllä, ja hyvälaatuisia, mutta missä ne on? Mä kysyn vaan, että missä ne on 10 vuoden päästä? Tämä on myös sitä aineistoa, että kun sitä on niin, se on niin tavallista, se kuuluu niin kuin elämään jotenkin, niin että onko kuka sitten kiinnostunut siitä, että missä ne sitten on 100 vuoden päästä ne kuvat? Tämäkin on semmoinen kysymys, joka on vähän... aika olennainen. No, hyvä. Mä ajattelin, lopetetaan. Tuohon Olkin kuvaukseen tästä, mitä kautta Enlightenment hankeli, niin tällaisia, just mitä kuvasit siitä, just sellaisia nämä tutkijat toivoisivat, että kysytään hienoja ja kalliita. Ehkä kuitenkin just sellaisia kannattaisi tehdä. Niin jos vaan haetaan yhdessä, niin se rahoitus. Niin, kun saadaan. Joo, ja tästähän meillä oli jo keskustelua, että tutkimusprosessi niin kuin tältä osalta niin varmaan muuttuu tulevaisuudessa. Mulla on yksi kysymys teille kaikille, mihin te olette jo vastanneet. Ja Outilla on kynä kädessä, paperi edessään. Hän toi minulle tämän lapun. Paneelit eivät vielä vastanneet. Jokainen saa lyhyt puheenvuoro ja antaa siihen vastaus.
Miten luodaan keskusteluyhteys muistiorganisaatioiden ja tutkijoiden välillä? Eli käytännössä se, mitä Kirsi Vainio kysyi. Mä annan sulle yhden ehdotuksen. No. Ei sitä voi sillä lailla, että, niin kuin, antaa semmoista, että yhdellä patentilla, vaan se pitää pilkkoa osiin ja tehdä niin kuin, näitä asioita eri tavalla. Hyvä. Marko. Niin, tällaisilla tilaisuuksilla, kyselyillä, niin, kokoontumisella yhteisen pöydän tai yhteiseen saliin. Niin, no siis, niin kuin Jodel todettiin, niin tämä on yhtä oikeutta vastausta, että jos niitä erilaisia keskusteluyhteyksiä tarvitaan monia, niitä pitää olla sekä tuolla yle johdon tasolla, että puhutaan strategioista ja sitten ihan käytännön tasolla, kun puhutaan konkreettisista asioista tai jostain digitaalista aineistoista. Mutta että kyllähän tietysti kansalliskirjaston puolestakin mun mielestä pitäisi, tämä on tietysti mun oma mielipide, niin me pitäisi pystyä avaamaan näitä meidän prosesseja sillä lailla, että siinä tosiaan tutkijat voi osallistua ja saada tietää, mitä oikeasti on tekeillä ja millä perusteella, jotta sitten on mahdollisuuksia muodostaa valistuneita mielipiteitä asioista. Kansallisarkistossa, vanhassa valtionarkistossa perustettiin 1930-luvun lopulla arkistoaineistojen supistamiskomitea. Ja se lakkautettiin 80-luvulla. Silloinhan se on sitten perustettu. Niin, ja sen tehtävänä oli nimenomaan arvioida siinä aikaan valtionarkistossa ne aineistot niin kuin tutkimuksen näkökulmasta. Siinä istui muun muassa Jutikkala mukana ja Parissi ja muita. Eli sen ajan Suomessa niin kuin, tiedemiehiä. Ja mun ehdotukseni on, kirjoitan ylös Auti, että semmoinen arkistojen, digitaalisten arkistojen aineiston supistamiskomitea perustetaan uudelleen arkistolaitokseen. Ainakin yhtenä niin kuin tämmöisenä ohjelma. Mä kiitän teitä kaikkia ja erityisesti meidän panelisteja. Ja tämähän meidän hanke vielä jatkuu ja palaamme sitten myöhemmin tämän kyselyn kanssa. Ja meillä on teidän sähköpostiosoitteet. Ja toivotaan hyvää jatkoa. Kiitos samoin. Kiitos paljon. Ja kyllä tietää ilosanomaan. Mulla on tikullakin heitä. Onko sulla tuossa kommentti?